No se aika huikea levittää noin koko lakanat tuohon, niin aika kivasti saa kyllä vauhtia. Ne on larmonat niin näin. Tuuli ei oo kuitenkaan kuin 8. Oliko kiva reissu? Yeah, right. Laiturissa. That's Rotterdam. There's lots of boats going there. And this is North Sea. Maailman parasta ysäriä, kun kansainvälistä meininkiä tehdään ja tehdään isosti ja tätä ohjelmaakin tuolla kansainvälisillä vesillä, voisiko näin sanoa. Niin yritetään tavoitella yhtä meidän kuulijaa tuolta Belgian päästä. Hänellä on nimittäin Radio Play-appi ja sen kautta hän pystyy kuuntelemaan tuolla merillä tätä ohjelmaa. Jarno. Ysäriltä Valdo soittelee, terve Jarno. No morjesta Valdo, tää on kunnia. Sä laitoit meille WhatsAppiin tommosen aika rentoutuneen kuvan. Sä oot tällä hetkellä ilmeisesti Belgiassa ja purjeveneen kyydissä ainakin. Joo, no tänne justiin tässä aamusella tultiin tuolta Alankomaista ja keli on kyllä ihan kiva. Ei tuulta ei ole niin valtavasti, että pikkasen päästiin purjehtimaan, mutta kyllähän täällä nyt kelpaa olla. Mistä teidän etappi alkoi? Turusta. Okei, kauan oot... Siis tänään se alkoi, tai eilen se alkoi siis tuolta Amsterdamin edustulta, tuolta, mikäs tää nyt oli, Imuidenista. Aika moista, ja sä kuuntelet tätä ohjelmaa paraikaa siis Belgiassa. Joo, no todellakin. Laitettiin heti ysärit soimaan, kun saatiin vähän lepotaukoa tälle päivään pikkutorkkujen jälkeen. Erittäin kansainvälistä meininkiä. Eli teidän reitti jatkuu siitä ilmeisesti huomenna tuonne Ranskan suuntaan ja ilmeisesti sitten sen jälkeen mennään Espanjan aurinkoon. No kyllä, näin on saatu tuosta Ranskan rannikkoa pitkin varmaan, ettei mennä tuosta Piskajan ylittä. Varmaan mennään rannikkoa pitkin ja sitten Espanjaan ja siitä sitten kierrelle, niin sit jos päästäisiin Välimerelle vaikka tässä vielä syksyn aikana. Näin olisi ajatus. Tämä kuulostaa aivan loistavalta. Se on erittäin hienoa, että ihmiset uskaltautuu jo pikkuhiljaa liikkumaan ja toivottavasti tämä pöpötilanne tästä normalisoituu. Mä itse kanssa painoin ostonappia ja ostin itselleni reissun. Lähden tuossa 18. päivä tonne pitkälle kauas aurinkoon. No niin, se on oikein. Hei, turvallisia vesiä teille sinne ja muistakaa tykittää ysäriä niin, että naapuriveneetkin kuuntelee. No niin, todellakin tuossa on ruotsalaisia vieressä, niin pistetään vähän volumea. Haha, de gliderin! Niinpä, ei mitään, terveiset kaikille. Hyvä, kiitos sulle. Hyvä, kiitos sulle, moi moi. No niin, kiitokset, moro. Ai, tästä se lähtee uusi päivä käyntiin. Täällä sitä mennään. Autopilotti ohjailee.
Kun ei vaan töräytä. Tää oli ihan hauska.